Minna-Leena Lahti. Mä oon Kokkolassa syntynyt ja täällä asun. Ja välillä on käynyt vähän huitelemassa muualla opiskelun merkeissä. Mä oon 100% oopperalaulaja ja 60% kanttori. Laulaminen on se, mitä varten mä täällä oon. Ja jos mä en voi sitä tehdä, niin silloin mulla ei ole mitään virkaa tavallaan. Ja tämä ei liity nyt mitenkään siihen, että kuinka paljon mulla on palkallisia töitä tai jotakin. Vaan ihan se laulaminen itsessään, se on se, mitä varten mä oon täällä. Se on se, millä mä pystyn parhaiten myös palvelemaan muita. Oopperalaulajaksi rupesin ihan puhtaasti sisäisestä pakosta. Se on ollut aina mun haave. Että mä oon lapsena jo halunnut olla oopperalaulaja. Ja kaikki muu, mitä mä oon tehnyt, on ollut ihan vaan puhtaasti järkisyistä. Sen takia, että on tiennyt alusta asti, että tällä ei ensinnäkään elä. Ja toisekseen on ollut hyvin vahva käsitys ja semmoinen ymmärrys siitä, että minä en tällä elä. Jos olisin mies, niin eläisin tällä helposti. Jos olisin sopivasti psykopaatti, ettei tuntuisi niin kauheasti missään, niin sitten eläisin tällä helpommin. Mä oon tavallaan koittanut kiertää tämän laulajapolun. Yrittänyt etsiä sitä keinoa, että millä mä pääsisin laulamaan tarpeeksi, ottamatta sitä ristiä, että olen oopperalaulaja. Mutta ei semmoista ole, koska ei missään muussa hommassa saa laulaa tarpeeksi. Se on on pakko tehdä sitä, mitä on pakko tehdä. Laulaminen on hienoa, koska kun oikeasti laulaa, niin se resonoi niin monella tasolla. Se ensinnäkin resonoi kropan sisällä ja sen lisäksi niin pitkällä kropan ulkopuolella, että ihan jo se tunne on lyömätön. Ja sitten taas oopperassa se, että kun sitten siihen äänen tuottoon yhdistetään se, että siinä on joku tarina ja sitten siinä on kaikki ne muut ihmiset. Ja sitten on puvut ja lavat ja on se teatterin elementti. Tavallaan, että mennään vähän tästä arkitodellisuudesta johonkin ihan muuhun. Paljon omaa treeniä, biisien hakemista, koelaulujen, sopivien koelauluaarioiden etsimistä ja harjoittelemista. Ja sitten jos on joku keikka tulossa, niin tietysti sen teoksen opettelua. Että ne yhteisten harjoitusten ja esitysten jaksot on kuitenkin loppujen lopuksi hyvin lyhyitä. Et enimmäkseen se on sitä, että itsekseen opettelee ja sitten yrittää päästä jollekin korrepetiittorille sopivissa kohdissa sitten harjoittelemaan sitä musisointia. Joo, mä olin nyt syys-lokakuun Helsingissä Kansallisoopperalla, tein roolidebyyttiä Donna Elvirana Don Giovannissa ykkösmiehityksessä. Olin pystymettästä A-rooliin ja ykkösmiehitykseen. Se oli tämmöinen suuri menestys, kun niitä pitää aina listata. Minkälainen kokemus se oli? Hyvin monenlainen. Siis ensinnäkin olihan se nyt hienoa päästä, koska se on ainoa ammattitalo, mitä tässä maassa on. Niin olihan se nyt mahtavaa päästä näkemään se seinien sisäpuolelta, edes pikkusen. Helppoa on tehdä, kun voi keskittyä vaan siihen omaan juttuun. Ja oli ihan mahtavaa
joka päivä saada laulaa paljon ja muiden ihmisten kanssa ja saada sitä niin kuin coachausta siihen. Mä aina niin kuin, oikein odotin niitä hetkiä, kun siellä on niin kuin, kapuviestiä käsillänsä ja siihen on niin kuin jotain, mihin reagoida ja semmoista yhteistä musisointia. Henkisestihän se on aika karsea paikka. Silleen, että milloin tahansa, kuka tahansa, joka haluaa, niin voi kyllä halutessaan lyödä vyön alle, että aina löytyy konstit ja syyt. Että sillai, en mä tiedä, olisiko mun tarvinnut olla ihan niin varpailla niin kuin mitä olin, mutta se niin kuin huokuu tavallaan siitä myös tästä koko alasta ja systeemistä, että pitää olla niin kuin, pitäisi jotenkin omaa selusta pystyä turvaamaan ja eihän se ole ihmiselle mahdollista. Tavallaan mä oon paljon niin kuin arkailun jännittänyt justiin tommosia ja niin kuin kilpailuja ja kaikkea tämmöisiä. Mutta nyt mä oon ensinnäkin riittävän vanha, mä oon 35, mä asun Kokkolassa, mä oon äiti ja mä oon sopraano. Mä oon niin monella tapaa täysin menetetty tapaus, että mulla ei ole enää mitään hävittävää. Mä voin mennä vaan ja tehdä ihan tyytyväisenä. Mun toinen rooli on olla kanttori. Mä teen sitä ensinnäkin sen takia, että mulle usko ja hengelliset asiat on tärkeitä. Toisekseen siksi, että mulle paitsi oma laulaminen, niin myös toisten ihmisten laulaminen on hirveän tärkeää. Ja mä haluan, että muutkin pääsee laulamaan. Ja siihen puoleen tuo kanttorin työ on hyvä keino. Ja sitten kolmanneksen, se on se osa tätä mun työpalettia, mistä on mahdollista saada rahaa. Oopperan tekemiseen menee rahaa ja kanttoroimalla tulee rahaa, niin se on niinku. Muuten mä tekisin laulamista enemmän ja kanttoroimista vähemmän. Mutta kyllä mä sitä tekisin silti jossain määrin. No lähtökohtaisesti kaikista. Ja aina siis mikä tahansa biisi, kun pääsee niinku pikkusenkin kiinni siihen, että okei, tämmönen tää on ja tästä tässä on kyse, niin sehän on hirveän kutkuttava ja se on tavallaan just se niinku himo, musiikin tekemisen himo ja sen tavallaan sen biisin haltuun saamisen himo, mikä sitten niinku vie ihan mennessään, että se on pakko saada tehdä. No yhtenä esimerkkinä innostavasta prokkiksesta voisin sanoa me tehtiin Verso-ensemblella kesällä Händelin Resurrezione, ylösnousemusoratorio, Händelin varhainen oratorio, joka on niin oopperamainen, että se kiellettiin ensiesityksen jälkeen. Varsinkin kun Maria Magdalenan roolin lauloi nainen. Paavit ja kardinaalit oli aivan hädissään. Sitä ei saanut esittää sitten enää, niin innostuin siitä niin paljon, että suomensin sen itselleni. Sitten lyhensin sen, että saatiin se tuntiin. Sitten etsin soittajat ja etsin laulajat ja mietin mielessäni, että pianotriolla tämä voisi olla hyvä ja mahdollinen toteuttaa. Ja niin kuin olikin, se toimi tosi hyvin. Että semmoisen rinnalla sitten taas se, että pääsee mukaan semmoisen prokkikseen, jossa saa olla vain laulaja. Niin sekin on innostavaa ja se on ihanaa. Ja siinä on semmoinen lepo. Mä oon tavallaan riittävän pöliä, että mä uskallan tarttua ideoihin. Mulla tulee ideoita, niitä niinku, silloin kun on oikein väsynyt, niin ei tuu ja sitten rupeaa ahdistaa, että kun ei mitään keksi. Sitten kun saa yhdet yöunet, niin sitten rupeaa taas tulee mieleen niin monta asiaa, ettei kerkeä toteuttaa. Että tavallaan se ei lopu ikinä. Ja se on jotain semmoista, mitä mä pystyn tavallaan tarjoamaan niinku myös työporukalle ja työkavereille. Että on mistä ottaa. Ja sitten se, että mihin ideoihin kannattaa tarttua ja miten ne saadaan niin maaliin asti, niin siinä on sitten tärkeää olla muita kaverina. Ja sitten myös se, että mä väitän, että mä oon sen verran keskipohjalainen. Että mä jotenkin aistin tätä maakuntaa
En sano, että paremmin kuin joku toinen, mutta sanon, että kuitenkin ihan hyvin. Että on joku semmoinen taju siitä, että mikä voisi niin kuin täällä toimia ja mikä voisi täällä palvella. Meillä on Keski-Pohjanmaan kamariooppera-yhdistys, joka perustettiin 2019 kesällä. Meillä oli ensimmäistä kertaa tänä syksynä Kolkkopraa-festivaali. Ideana siis, että kootaan niin kuin pienoisoopperoita, kamarioopperoita, jotka pystytään tekemään pienellä porukalla ja pienellä koneistolla. Eli keskitytään musiikkiin ja puvut ja lavat ja ohjaukset ja muut sitten sen mukaan, miten ne siihen rakentuu kivasti. Mua kiinnostaa hyvin paljon myös se, että just se toisten laulaminen ja toisten työllistäminen ja yleisön tarpeet. Ja tavallaan se puoli menisi suoraan sanottuna hukkaan, jos mä olisin jossakin saksalaisessa oopperatalossa niin kuin sopimuksella. Mulle on paljon sanottu sitä, että kyllä sun pitäisi muuttaa Helsinkiin. Että vois olla töitä, jos muuttaisit. Mutta tosiasiahan on se, että ei sillä ole merkitystä, missä mä asun produktioiden välissä, kunhan mä pystyn silloin produktion aikana olemaan niin oikeasti saatavilla. Ja sitten taas prokkiksia ei ole pelkästään Helsingissä, vaan niitä on pitkin maata ja niitä on pitkin maailmaa. Että ei oikeasti ole mitään syytä sille, että pitäisi asua jossain. Jos mä asuisin Helsingissä, niin sitten sanottaisiin, että miksi et sä asu Berliinissä. Justiin kävin koelaulussa Hampurissa ja sieltäkin sanottiin, että no jos sä asuisit täällä, niin sitten saattaisi ehkä olla jotain. Ja mä menen syksyllä niiden kanssa vielä uudestaan juttelemaan, mutta ei tavallaan ilman sopparia ole syytä niin lähteä muuttaa ja perhettä viemään. Että kyllä soppari pitää olla taskussa, niin sit voi muuttaa. Ja sama se on siellä Helsingissä. Että mitä mä voitan sillä, että mä menisin sinne olemaan jossakin kerrostalokopperossa. Täällä siinä vaiheessa, kun meidän isommat lapset oli pieniä, niin se, että vaunuilla pääsee niin ovesta ulos ja sit voi lähteä kävelemään. Ja se, että voi avata, että menkää hiekkalaatikko. Niin kyllähän se on niin myös sen työn tekemisen ja työrauha ja kaiken elämisen kannalta niin iso asia. Puhumattakaan sit siitä, että on niin suku ja perhe ja turvaverkot. Siis mä haluaisin päästä Eurooppaan lavoille ihan sen takia, että kyllä mä haluaisin niin tehdä rooleja. Ja meillä ei ole kuin yksi talo Suomessa. Et seuraavat lähimmät talot on Viro ja sitten Ruotsissa, mitä siellä on, 3, kun niitä on. En tiedä, mitä se olisi. Olisi hirveän hienoa kokea se, kun sitä niin paljon puhutaan. Mutta se ei se ole ainoa tapa olla laulaja. Tämä mun ääni on vähän semmoinen välimalli. Se istuu niin johonkin tiettyihin juttuihin hirveän hyvin. Mutta sitten taas iso osa on semmoisia, mitä mä pystyisin tekemään aivan tyylikkäästi, mutta mihin mua ei oteta, koska mä en ole tavallaan, koska mä en näytä siltä tai koska mä en tavallaan vastaa sitä työnantajan mielikuvaa siitä hahmosta. Esimerkiksi siksi, että mä oon suomalainen. Oopperamaailma on hyvin ummehtunut monelta osin. Ja Suomessa se on hyvin semmoinen neuvostoliittolainen. Miten sen kanssa pärjää kaiken naisvihan ja kaiken muun kanssa. Niin, siis tää on nyt se sama, mitä mä sanoin aikaisemmin, että jos olisi psykopaatti, niin silloinhan mikään ei tuntuisi missään, silloin pärjäisi hyvin ja silloin selviytyisi hienosti. Toinen vaihtoehto on se, että on ympärillä ihmisiä, jotka tukee. On sisäiset rakenteet, jotka on niin vahvat, että vaikka ne ottaa kolhua, niin ne ei muserru. On muutakin elämää. Niin kuin se, että kun mä oon jossakin maailmalla ja tulee turpaan, niin mä tiedän, että mulla on koti täällä, jonne mä saan tulla takaisin. Ja mulla on puoliso,
joka ei jätä mua sen takia, että mä lauloin paskasti. Eikä, joka meni mun kanssa naimisiin, vaikka tiesi, että mä oon tämmöisessä hommassa. Ja että talous tulee olemaan tiukka loppuun asti. Ja tavallaan siihen auttaa myös se kanttorirooli. Sitten jos mulle kävisi jotain, että mun ääni esimerkiksi menee lopullisesti, niin mulla on asioita, joita mä pystyn tekemään. Mulla on vielä minuutta jäljellä jossain muualla. Paljon mullekin on sanottu sitä, että sun pitää vaan niinku kovettua tai sun pitää vaan, että tämmöistä tää nyt on. Ei ole. Ei ole mitään syytä, miksi pitäisi olla raakaa ja julmaa ja ilkeitä. Ei ole. Se, joka haluaa olla joko hyvä tai kiltti, niin se on luovuttanut kesken. Pitää pystyä olemaan hyvä ja kiltti.